When you travel to the Arctic Circle and keep going farther north, far away from civilization, you will find a place that everybody knows about, but only a few have visited. Tervetuloa tänne Korvatunturille, kaikkein pyhimpään ja salaisimpaan paikkaani. Korvatunturi on hyvin moninainen paikka. Tää on toisaalta tämmösen hiljaisuuden ja rauhallisuuden tyyssiä, mutta toisaalta täällä on sitten paljon touhua ja toimintaa ja säpinää. Joulun valmistelut ja lahjojen valmistamiset, pakkaamiset, kaikki siihen liittyvät asiat. Kaamusta kuvaa minusta hyvin sanonta hämärän sininen hetki. Päivän valo on aika lyhyt aika ja se valo on sellaista sinistä, pehmeää, hämärää. Mutta sitten taas kun aurinko paistaa ja hanget kimaltelevat ja puut ovat kuin taideteoksia, se täytyy kokea. Ja toivon, että ihmiset tulevat tänne kokemaan sitä.